No niin, VPS-joukkuejohtaja Jouko Takku Jokinen. Ollaan täällä Hietalahdessa ja pikkasen tuuleekin vissi aika perinteisesti. No kyllä, joo, Vaasassahan tuulee yleensä aika paljon. Nythän kun on helteet, niin on tullut kyllä vähempi juuri ollekaan. Että nyt näyttää, että ilmat rupeaa vähän muuttumaan. Miten itse tykkäät täällä viettää kesää Vaasassa? Kyllä, mä oon syntyperäinen vaasalainen ja täällä oon viettänyt oikeastaan kaikki kesät. En mä paljon Kuusamossa käyn aina viikon, kun vaimolla on siellä semmoinen sukumökki rakennettu ja sitä ollaan vähän talkoilla tehty, niin sinne mä menen käymään nytkin Lahtipelin jälkeen viikoksi. Vähän rentoutumaan. Kyllä, kyllä. Se on varmaan ihan hyvä, että saa vähän ajatuksia pois tästä jalkapallosta. No joo, ehkä ne ajatukset ei kuitenkaan mene pois, mutta kuitenkin niin pääsee vähän pois tästä. Tosiaan syntyperäinen vaasalainen, niin sä oot tehnyt pääsarjaottelun debyytin vuonna 1968, niin koska se jalkapallo tuli sulle kuvioihin sitten? No kyllä jalkapallo tuli tuolla Palosaarella, kun asuin, niin siinä on semmoinen pieni niitetty niitty ja siellä meni aamusta iltaan, että äiti sitten huusi, että nyt pitää jo tulla sisälle. Tietysti välillä kävin aina vähän syömässä, tankkaamassa ja sieltä se lähti ja sitten Vaasan palloveikoissa pelasin juniorivuodet aina 14-vuotiaisiin asti ja sitten siirryin Vaasan palloseuran junioritoimintaan ja sitä kautta sitten 68 tosiaan VPS putos sarjasta, pelasin ne kolme viimeistä ottelua ja sain olla poikien maajoukkuessa sen vuoden, että sitä kautta mä nousin sitten edustusjoukkueen. Oliko VPS silloin jo se suuri joukkue, että vaasalainen futisana oli silloin aika kova sana? Joo, kyllä VPS oli silloin, IFK oli vähän huonommassa jamassa silloin, että VPS oli kyllä niinku ykkösseura. Ja se oli ihan selvä vaihtoehto VPS ja ykkösjoukkueeseen siirrytään. No kyllä se oli ilman muuta. Se pääsit viimeisen ottelun 1981. Jos vähän noita futismuista ja pelikentiltä, niin mitkä on semmoista parhaimmat? No se 81 on tietysti ikimuistoinen. VPS pelasi ainoa kautensa kolmannessa divisioonassa. Ja en viittynyt, vaikka pudottiin kakkosesta silloin 80, niin ajattelin, että en viitty olla luopioja lopettaa, vaan sit jatkoi ja sitten me onneksi noustiin 81 takaisin kakkoseen. Oliko silloin mielessä, että ehkä lopettaisiko kolmosen? No joo, kyllä. Sitten mä rupesin rakentamaan omakotitaloa, niin sitten se oli niinku vähäksi aikaa siinä. Kyllä. Tosiaan yhteensä 253 ottelua Lepsun paidassa. Joo, 253 sarjaottelua ja 13 vuodessa ei ollut montaakaan loukkaantumista ja ajattelin nyt, kun tätä vuotta, niin olen ihmetellyt, että miksi silloin ennen ei ollut loukkaantumisia, että niin paljon läheskään. Että itselläkään ei ollut yhtään vakavaa loukkaantumista, tai oli yksi, sekin tapahtui. Poliisikoulussa Tampereella menin kylmiltään hyppiin pituutta, niin takareisi revähti. Ei, futiskentillä ei ole ollut mitään niin isompia loukkaantumisia. Onko mitään hajua, että mistä se voi johtua, kun just sanoit, että vertaa tähän kauteen, tämä on varmaan ollut yksi kaikkien oikein pahimmista kausista. On ollut todella ihmeellinen kausi, että jos ei mene peleissä, niin menee reeneissä, tippuu miehiä, että en voi käsittää. Onko peli muuttunut sun mielestä jotenkin niin paljon nopeatempoisemmaksi ja kovemmaksi, että siinä tulee vain... No on tietysti. Pelitempohan on, Veikkausliigahan on niinku pelillisesti hyvää tasoa tällä hetkellä. Että pelitempo on kova ja siellä taklataan ja alustat vaihtelee tekonurmesta luonnonnurmeen, niin se on ilmeisesti se yksi syy siihen. Mitäs silloin sun aikana, niin silloin vissiin pelattiinko jopa hiekalla? Kyllä, pelattiin hiekalla. On Kotirannan Saharassa on ollut avausotteluita silloin. Katon lehtileikkeitä tuossa menneellä viikolla, kun meillä on 90-vuotisjuhla, niin pitäisi järjestää jotain nostalgiajuttua, niin katoin sieltä lehtileikkeitä, niin se oli kaupungin herrat tarkistamassa hiekkakenttä, että voiko siinä pelata, kun se oli niin rapani. Niin, mikä on hiekkakenttä sellainen kriteeri, että siellä saa pelata? No ilmeisesti, että silloin oli rankasti satanut, että se oli niin liajunen, että pystyykö siinä pelaamaan. Pystyi pelaamaan. Kyllä siinä pelattiin sitten. Muistaakseni Lahden Reipasta vastaan. Oliko haastavaa pelata? Kyllä, kyllä. Tämäkin on vanha stadion, tämä Hietalahden jalkapallostadion, niin muistatko ensimmäisen ottelun täällä?
se oli muistaakseni justiin tämä 6-8, niin olisiko se ollut, silloin oli Porin ässät ja sen mä oon ihan varma. Nyt mä en ole ihan varma tästä asiasta, mutta se oli ensimmäinen peli täällä. Ja sitten oli viimeinen peli sinä vuonna, oli ponnistusta vastaan Helsingissä, kun oli lehti, tai lehdessä kuva, kun VPS-pelaajat pääpainuksessa kävelee pallokentältä, on tiputtu. Okei. Se oli aika surullinen tarina. No ne on surullisia tarinoita, ne tippumiset, ja niitäkin on nyt osunut meikäläisen pelaajauralle ja joukkueenjohtajauralle. Raskain oli se, kun oli tiputtiin, kun Jatsia vastaan täällä pelattiin, tasapeli olisi riittänyt, niin tiputtiin 2002 silloin. Se on se tuoreen tippuminen. Se on se tuoreen tippuminen. Miten kuinka silloin seurajohto, sama ihmisiä on paljon vieläkin seurajohossa, niin sieltä on kuitenkin ponnistettu eteenpäin? No sieltä on ponnistettu lähes konkurssin paltaalta takaisin ja nyt ollaan ihan hyvässä myötätuulessa. Silloin puhuttiin paljonkin siitä, että Vepsun talouden tilanne on tosi heikko, niin oliko siinä lähellä se konkurssi? No kyllä se oli todella lähellä. Ilman Eero Karhumäen pelastusoperaatiota, niin se olisi ollut. Täällä Hietalahdessakin samoja elementtejä pysynyt vielä pitkään, että tuo meidän tulostaulu ja torni tuossa takana. Taitaa olla vissiin ainoat, mitkä on pääkatsomo ohella tietenkin sitten säilynyt. On, joo. Tuo torni tulee nyt mieleen, koska entinen pelaajakaverin nykyinen taidemaalari Raimo Hood on maalannut tuosta tornista meidän juhlataulu, jota nyt me ollaan myyty vedoksina ja se on erittäin hieno. Silloin on ollut kentän sisäänkäynti on ollut tuosta Rantamaantien puolelta. Tosiaan sä sitten pidit 8 vuoden tauon jalkapallosta peliuran jälkeen ennen kuin sitten joukkueenjohtaja. Joo, pidin tosiaan ja sitten 89 niin olisiko se ollut Meltorannan Jakke, vanha pelikaveri, soitti ja kysyi, että rupesinko joukkueen johtajaksi. Ja siihen mä sitten ryhdyin ja tällä tiellä. Siinä on tietysti se muutaman vuoden tauko sitten putoamisen jälkeen, mutta muuten on ollut sitten tässä joukkueen johtaja. Oliko se 8 vuotta niin sopiva aika pysyä erossa? No joo, kyllä se tietysti sopiva aika on, mutta enkä tiedä olisinko ryhtynyt siihen, mutta tosiaan Jakke soitti, niin ajattelin, että eiköhän sitä voi jalkapallon parissa jatkaa jollain lailla. Varmaan veri veti kuitenkin tänne. Kyllä veri veti tänne. Kyllä tää on niin kaunis stadioni, että katsotaan nyt sitten mitä tapahtuu, kun tähän tulee se remontti ja uusi pääkatsomo pitäisi tulla tuonne auringon puolelle. Mutta kyllä se säilyy edelleen viihtyisenä varmasti. Silloin kun tuli puhelu, että olisi tämä joukkueenjohtajan pesti auki, niin pitikö sitä miettiä kauan? No kyllä piti vaimolta tietysti kysyä. Että mitä tehdään ja se antoi muistaakseni luvan. Että kyllä se oli vähän erilaista kakkosdivisioonassa. Eihän siinä niin paljon ollut hommia kuin nykyään on joukkueen johtajalla. Melkein kaikki pelaajat oli oman kylän poikia. Tuosta tuli mieleen tuosta oman kylän pojat jutusta, niin kuinka tärkeää sun mielestä on niin esim. Vaasan palloseura, että täällä pelaa niitä oman kylän poikia? Kyllä, onko sinä se ihan oma fiilis? Että kyllähän se on varmaan katsojille ja kaikille, että niitä olisi enempi ja toivottavasti tulevaisuudessa niitä on, että nyt näyttäisi, että kun Ville Priha tuli tänne meidän juniori valmennuspäälliköksi, niin mä uskon, että Villen myötä niitä rupeaa tulemaan enempi tänne. Omia. Onneksi nyt niitä on muutama kuitenkin tässä. Ja Miika Niemihän pelasi eilen ensimmäisen aloituspelinsä, joka on oma juniori. Varmaan hyvä fiilis ja koko VPS-organisaatio. On. Saadaan noita omia junnuja. Tosiaan joukkueenjohtajana toiminut tässä nyt pitkään, niin aika monta hotellia ja bussimatkaa ovat kokeneet. Voi. On. On niitä varmasti. Voisi sanoa, että satoja tuhansia kilometriä. Ei ole kymmeniä tuhansia, vaan satoja tuhansia kilometriä istuttu bussissa. Maattu jonkun verran hotellihuoneissakin. Mikä se on semmoinen paras kommelus, mitä siellä tien päällä on tapahtunut? Onko bussi jättänyt matkan? No ei oikeastaan kommelus. Mulla on ainut moka sattunut. Että kun tietysti joka kerta, kun lähdetään ruokapaikasta tai kun yleensä lähdetään, minne mä lasken, tietysti onko pelaaja paikalla.
kerran Antonio Inutile unohtui, en muista missä otin reissussa. Ja onneksi oli kännykät silloin jo olemassa. Oltiin ajettu varmaan joku 10 kilometriä, niin mä jäin tänne. No käännyttiin ja haettiin. Se oli aika pahana kyllä. En tiedä mitä siinä oli tapahtunut mun laskennassa. Niin oli jo ehditty. Ainut kyllä tämmönen niin kuin, aika paha muka mun mielestä. Mutta... Onko tullut kuittailua jälkikäteen, no, onko kaikki nyt tämän paikan? Ei oo. Mä lasken moneen kertaan nykyään, varmasti on kaikki. Siitä oppi joukkueen johtajakin. Niin on. Oliko jonnekin vessaan ja minne oli jäänyt? Selvisi koskaan? En nyt muista kyllä, miten se oli. Että se, oliko se ostamassa sitten jotain karkkia tai mitä se oli? Kyllä. Tosiaan viime vuonna Vepsulle pronssimitali 15 vuoden tauon jälkeen ja sitä ennen sitten hopeaa 97-98, niin ainakin jostain haastattelusta oli lukevan, että taitaa olla ainakin sulle ne kovimmat saavutukset. Kyllä ne on niin mahtavia juttuja, että se on käsittämätön tunne, niin kuin se täällä se kotipeli Jaroa vastaan, kun se pronssi ratkesi. Että olisi uskonut, että se siinä pelissä ratkee, niin oli se niin kuin käsittämätön tunne ja kyllä ne hopeamitalitkin ja europelit niiden kautta, niin ne on kokemuksia, mahtavia juttuja. Sitten totta kai europelit siitä, niin silloin kun Vepsu pelasi ensimmäisen europelejä, silloin 97, niin oliko haastavaa joukkuejohtajalle, kun vaihdettiin yhtäkkiä ihan maata? Ja... No olihan se Färsaarille mennä, niin kyllä se oli kokemus ja Färsaarille lennät, niin sehän on todella vuorten välistä, että laskeudutaan ja lyhyt kiitorata ja kyllä se, niin se tärisi sen kone, kun se jarrutti, että mitä tässä tapahtuu. Että ja eksoottinen maa, lampaita ja heinää. Kyllä. Tässä tuoreen oli sitten Brommapoikaria vastaan. Pelattiin Valkeakoskella kotiottelu. Joo, tällaista pääsee tapahtumaan, kun stadionit tarkastetaan, niin olisihan se ollut mahtavaa pelata täällä. Ja kun katsoo puukatsomoa, niin on se ihmeellistä, että ei ihmisiä saa siihen ottaa, mutta totta kai paloturvallisuus, niin sehän sen esti ja osa sosiaalista tiloista ilmeisesti oli niin kuin, ei ollut sellaisia, mitä olisi hyväksytty, mutta nehän olisi pystytty korjaamaan tietysti. Ja Valkeakoskella tietysti oli mahtava se yleisön kannustus, niin mä voin sanoa, että mä oon ikinä ollut VPS:n pelissä niin hienosti kuin toisella puolella yleisö kannusti. Mä olin aivan, että onko tää niin kuin VPS:n peli ja ollaan Valkeakoskella. Yleisö viimeinen viisi minuuttia seisoi ja taputti, niin se oli kyllä hieno juttu. Varmaan niitä parhaita muistoja. On kyllä. Ja. Miten paljon se silloin kirpasi, että jouduttiin lähteä sinne Valkeakoskelle? No kyllähän se kirpasi. Kyllähän on se valitettavaa. 15 vuotta kuitenkin venattiin, että päästään pelaamaan. Joo, niin sitten ei päästä tänne, niin onhan se keliua. Sitten no Ruotsissahan pelattiin sitä aika loistavissa olosuhteissa Tele 2. Kyllä, oli mahtava stadioni. Oka sanoikin sitten, että älkää nyt metin reenaamaan, että älkää nyt sitten hölmönä kattoko ympärille, kun mennään sinne, että kuinka iso se on ja hieno stadioni. Valitettavaa siellä, että siellä oli yleisöä, vaan sitten se, oliko 700, että Brommapoikkana ei ole kannattaja sillä lailla, että jos joku Hammarby olisi ollut vastassa, niin se olisi ollut loppuun myyty, vaikka on divarijoukko. Niin, varmaan vähän kolkota se tuntuu niin ainakin aluksi. Niin on. Tässä kun kauan olet Vepsussa ollut nyt ihan joukkueenjohtajakin, niin paljon pelaajia ympärillä. Vaihtuu ja tulee uusia. Niin. Joo, kyllä niitä on niin kuin tänäkin vuonna on näitä ulkolaisia. Suurin hommahan on siinä joukkueenjohtajalla. Meikäläinen järjestää asunnot, kalustaa ne, järjestää kaikki niiden ruokailut täällä, jos niillä on lounasedut ja muut. Ja koepelaajien majoittamiset hotelliin ja niiden ruokailut ja muut. Ja välillä niiden kuskaamiset harjoituksiin omalla autolla ja näin poispäin. Että kyllä niin kuin ulkolaiset pelaajat työllistää joukkueenjohtajaa kaikista eniten. Se on ilmeisesti varmaan siellä lentokentällä sitten ottamassa vastaankin. Kyllä. Sekin on sellainen, että yksi vuosi silloin meillä oli urheilutoiminnanjohtaja nimiä mainitsematta, niin soitti jopa samana päivänä aamuna, että nyt olisi koepelaaja tulos silloin ja sille, että voitko mennä hakemaan, niin kyllä siinä
en ääneen kironnut, mutta voisi niinku vähän aikaisemmin niinku ilmoittaa, että joku on tulossa. Että nyt tietysti tulee 2-3 päivää ennen tieto viimeistään, että millä lennolla ja koska. Ja sitten niin on yleensä joskus, on muutamia kertoja on käynyt niin, että kun sä meet sinne yhdeltä yölläkin, kun tulee kone, niin ei siellä olekaan pelaaja, se on myöhästynyt siitä lennosta ja tulee vasta seuraavana päivänä, niin kyllä se vähän niin kuin ottaa pannaan. Sitten nöyrästi vaan kotiin. Niin, nukkumaan ja odottaa huomista päivää. Mites ulkomaiset pelaajat tulee tänne Suomeen ja Vaasa lentokentään? Sä oot se ensimmäinen, joka näkee ne reaktiot, niin minkälaisia sieltä on tullut? No joo, kyllä mä muistan hetkinen, kumpi se nyt oli? Se oli Woodbine muistaakseni, kun se piti tulla, niin soitettiin Helsingin rautatieasemalta, että se oli talvi, oli vissiin 25 astetta pakkasta. Täällä on yksi pelaaja T-paidas, että kattokaa nyt, kun te menette rautatieasemalla, että sillä on jotain takkia päälle. Sitten vastaava nyt tämä Browni, niin nyt se muutti kato hotellihuoneesta asuntoon, niin siellä oli kaksi toppatakkia. Mä sanoin, että mitä sulla nää on mukana? No kun eihän tiennyt, minkälainen ilma täällä on, ja se on tullut kuitenkin kesäkuussa. Siinä vähän pojille ihmetellään. Se on kyllä. Ei tieto kulje, että ei ole kysytty sitten agentin kautta, että mitä pitää olla vaatettu. Niin, ja ennakkokäsitykset varmaan on myös Suomesta, että pakkasta. On joo, tämä on Lappi. Mites pelaaja tosiaan sitten lähteekin, niin varmaan kaikkien pelaajien jonkinnäköinen side syntyy. Joo, kyllä syntyy, joo, kyllä ehdottomasti, että toisiin pelaajien on ollut sähköpostilla yhteydessä, että miten menee ja näin poispäin. Että, sitten niin kuin kotimaisiinkin pelaajiin syntyy kyllä hieno side, että on aina kiva nähdä sitten jossain Antti Pohjaa esimerkiksi, joka pelasi meillä vain muutaman kuukauden, niin ja oli paras kommentaattori muuten MM-kisoissa. Terveisiä Antille. Joo, Antille terveisiä. Niin, tästä törmää täällä Vaasassa sitten useastikin vanhoihin pelaajiin. Niin joo, kyllä. Moikkailtua. Näin on, ja entisiä valmentajia tapaa paljon. Sanoit tuossa, että vähän työnkuvaa, että just näistä ulkomaalaisten pelaajien kanssa, että hoidat periaatteessa kaikki niiden asiat. No kyllä. Onko se haastavin? Työluvat poliisilaitoksille, nämä tarvii työluvat ja ynnä muut, niin ne täytyy käydä hoitamassa ja kaikki, mitä ne apua nyt ne tarvitsee. Ensimmäinen pelaaja oli puolalainen Thomas Arceus, joka saapui silloin, oliko 91, tuli perheineen tänne pienet lapset. Kaikki eivät osanneet englantia, vaan puolaa, niin lääkärissä käynyt ja kaikki piti olla mukana, jos lapset sairastuivat. Mutta sen ne totesi jo silloin, että Puolassa on hiilikaivoksia, ja sanoi heti, että täällä on niinku ilma, niinku, että he jää tänne ja nehän jäi asumaan Suomeen ja Vaasaan. Joo, kyllä, paremmat oltavat. Niin. Että, onko tämä ulkomaalaisten pelaajan toiminen se varmaan se haastavinkin osa sitten työtä? Kyllä se on haastavin osa tässä työssä. Siinä varmaan aika paljon just on erilaista. Sitten vissiin tähän ei ole tyrkyllä ketään, mä en tiedä. Mä sanoin, että mä lopetan viime kauden, että voin jatkaa, jos te suostutte sellaiseen hommaan, että mä en reissaa vieraspeleissä, vaan joku hoitaa mun hommat, koska ne on niin minimaaliset ne työt, kun mä hoidan kaikki hotellit ja ruokailut ja aikataulut ja muut, ne on valmiina, että ei ole näitä hommia, mutta ei ilmeisesti löytynyt ketään tilalle, että tässä mä nyt olen edelleen. ei voi saappaita jo täytetty. Ei. Isot. Vaimo sanoikin, että otan nyt siihen joku, että sä voit kouluttaa siitä. Mä sanoin, että no mistä mä otan sen? Oppipoja. Niin. Mitä Vaasa kuitenkin urheilukaupunki, niin miten onko Vaasa ihan jalkapallokaupunki sun mielestä? No tietysti nyt kun tää jääkiekko nousi tuohon liikaa takaoven kautta, niin kyllähän täällä nyt jääkiekkobuumia odotetaan, että katsotaan nyt, mutta silti meillä on aika hyvin säilynyt yleisö täällä ja osahan noista faneista on samoja, mitkä on sportilla, että molemmissa faneina. Mutta kyllähän tämä on perinteinen jalkapallokaupunki ja
kyllähän tuo IFK tuossa yrittää nyt ykköseen ja olisihan se hienoa, että nekin nousis ykköseen, niin tuota, olisi lisää jalkapallobuumia tähän kaupunkiin. Mites kuinka paljon VPS sun mielestä keskustellaan tuolla kaupungilla, että näkyykö Vepsu tuolla kaupungin kuvassa? Joo, kyllä se näkyy. Kyllä meikäläinen, kun siellä kävelee, niin joka paikassa kysellään sitten eilisestä pelistä vai tulevasta pelistä ja loukkaantumisesta ja kuka pelaa ja tällaista. Että kyllä se on tuolla, jos mä meikkaan, että kun Huttunen siellä kävelee, niin kyllä sitäkin tartutaan hihasta ja kysellään. Että kyllä ne ihmiset tuntee VPS:n pelaajat ja joukkueen ja taustat. Miten sunkaan kun lähtee kaupungille, niin onko semmoista rasittavaa koko ajan pysäytellä? Ei se ole. Ei ole tullut palautetta muilta. Ei. Kyllä pitää antaa vastauksia ilman muuta. Totta kai. Tässä nyt on hopeamitaleja pari kappaletta ja viime vuoden pronssi. Niin mistä vielä Jouko Jokinen unelmoi VPS peräsimessä tai joukkueen johdossa? Kyllähän se uudestaan europeleihin ja kyllähän se unelma joskus olisi päästä jatkoon niissä europeleissä, mutta saa nähdä, tapahtuuko sitä meikäläisen aikana. Tähän loppuun vielä, niin paljon pelaajia on peliuralla ja tässä joukkueenjohtajan tehtävissä näkynyt, niin kuka on sun mielestä se kaikkien aikojen VPS-pelaaja, tai jos muutamia nimiä? No kyllä Jyrki Huhtamäki sen pahan loukkaantumisen jälkeen, mikä sillä oli. Mä katsoin sen jalkaa, kun oli liha pois tuosta säärestä, mutta ei helvetti. Niin vaan Jyrki tuli ja pelasi. Mutta silloin Espanjan leirillä Elsporia vastaan pelattiin, niin paha loukkaantuminen ja se oli puoli vuotta pois. Tämä tuli uudelleen senkin jälkeen vielä. Kyllähän Jyrki Huhtamäki on meidän legenda, tietysti myös Timo Nevanperä ja Ari Mäkynen, A-maajoukkueen pelaajat, niin kuin omalta peliuralta, niin tulee aina mieleen. Ja Thomas Artsius ulkolaisena pelaajana. Ja nyt tietysti Steve Morrissey odotetaan, että maalitilit aukeaa ja hänestä tulee VPS-legenda. Hän on sanonut mulle, että hän jää tänne Vaasaan asumaan pysyvästi, että katsotaan nyt mitä tapahtuu. Loistavaa. Kiitos paljon Jouko Jokinen haastattelusta. Kiitos.